Pannaanko rahaa poikimaan? Kiva. Hei. Moi. Osteri Ossi, joka naisen lossi. Laitela. Ismo Laitela. Lähit sitten vissiin sitä... Perunamuusia. Joo, sitä golfia. Näit siinä pörssileessä kuvansi. Kyllä, siis 89 golfia. Se on 89, joo. 79, 79, 89. Joo. Onko siinä niinku kaikki, onko se renkaat ihan On, kaikki on. Siinähän on. Kahdet renkaat on. Kahdet renkaat, kaksi rengasta. Joo. No entäs se väri, kun se siis näyttää niin kuvassa, että se olisi ollut metalli. Se on, joo, se on ruosteen. Se on. Sehän on rakkauden väri. On. No, mites kun mä en näistä autosta hirveästi tiedä, niin onko siinä onko se katalysaattori? Mitä helvettiä? Ituut sen mitään katalysaattori. On siinä. Musta mies! Sit piti kysyä vielä tästä pellin kuntoa, eli siis No pellit siinä on justiin rutattu. Joo. Justiin rutattu. Ja vielä pesäpallo mailalla. Laitettu ja massattu ja mitäs niin kaikkea tuossa mä muistan. Se massaus tosiaan, ruttaus tapahtui tuossa viime viikolla. Joo. Entäs toi katsastus? Se on katsastettu noin kuukausi sitten. 93 viimeksi. Et sillä sai nyt ajaa sitten vielä pitkään? Sillä saa ajaa aika pitkään nyt. Joo. Mutta tuleeko mulle ja muijalle yhteiseksi, niin onko se niinku, siis onko se teknisesti sillä tavalla, että siis sillä on helppo ajaa? Joo, siis nuo golfit on aina ollut hirveän huonoja, hyvin ajettavia. Mielettömän hyvin ajettavia. Joo. Siinä on kyllä käynyt mitään. Joo, ja koriltaa on kunnossa. Se on koriltaa ja pelleiltään, se on tosi Musta mies! kunnossa. Joo. Kunnossa on, että. Jos sulle sopis, niin mä voisin vaikka testaa sitä. Jos sä lähdet mukaan, niin oot sä ajokunnossa vielä? Joo, kun mä ajokunnossa, eihän mä juonut vasta kun kahvia. Aidiskohvi. Perunamuusia. Kiva. Ootte meitä itse ajamaan. Ilman muuta. Joo, jos se vaan sopii, niin... Aina sitä paremman kuvaa saa kuin itse käy, niin tossa on haluatko sä jonkun ajokortin tai jonkun tämmösen? Haluut sä turpaas? No mutta ei siinä mitään, mä käyn testaamassa tommosen... Se on tossa, kato kun menet niin se on tossa nurkan takana Vaasassa. Se auto. Tossa Mekelinin kadulla? Niin, Mekelinin kadulla siinä. Joo. No mä käyn testaamassa ja tunnin päästä, jos mä... Joo. Ja olisiko se 300, jos käsirahana vaikka, niin... Sulla ei oo varaa, Kalle. Niin. Kyllä mä voin sen voin antaa 300 käteen, kato, niin mä sillä aikaa juon ne. Joo. Niin Sillä aikaa niin oottelen tässä. Mä luulen, että mä oon tunnin päästä häipynyt. Joo. Mä oon tunnin päästä tässä, että... Joo. Mut mä käyn muiden kanssa testaa ja tunnin päästä. Ilman muuta. Hyvä. Okei. Moi. Joo, moi. Hei.